Hi guys, welcome back to my channel. It's your girl Kevin Amechi. How you guys doing? I hope you guys are doing fine. Guys, I'm not doing bad at all, okay? First of all, I'd like to thank all my returning subscribers. Thank you so much for being a part of my channel, for all the lovely comments, the feedbacks. I see them and I appreciate them. Thank you so much. For you who will be seeing this video for the first time, please don't leave without subscribing to my channel. Turn on your notification bell button. Give this video a massive thumbs up. Say something nice. Leave a nice comment, guys, in the comment section below, okay? Thank you. Please do not disappoint me, alright? That is that. So, today I want to react to Kumeli. This is Musa Visa. I don't know how to pronounce that. I'm trying to pronounce it. Exter. Yeah. I don't know what to expect, but this is gonna be fun. Trust me. Everything I've ever seen Kumeli do is fun. It's comedy. And you guys know, just loosen up a bit. Let's watch this together. You guys see my reaction in between or after this video. So let's do this together. Tervetuloa jälleen mukaan Musa Visaan, tähän jännittävään musiikkitietokilpailuun, johon myös sinä voit osallistua. Esitelläänpä perinteisesti aivan ensimmäiseksi meidän illan studiojoukkueemme. He ovat itsenäisen Suomen kansallisen taistelujoukon rintama. Tervetuloa! Hyvät herrat, suoraan kysymykseen suora vastaus. Oletteko te natseja? Ei suinkaan. Me olemme Iskytr. Kiitoksia teille. Otetaan ensimmäinen musiikkinäytös. Päässä liikkuu. Ei mitään, ei mitään, ei mitään, ei mitään. Aivoissa toimii. Ei mikään, ei mikään, ei mikään, ei mikään. Ainoa mi toimii on vibrato. Vibrato, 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 vibrato. Kaikkeni oot, suolessa liikkuu. Ei mikään, ei mikään, ei mikään, ei mikään, housuissa toimii. Ei mikään, ei mikään, ei mikään, ei mikään, ainoa me toimii on vibrato, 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 kaikkeni on. Jännitys tiivistyy, on vastauksen aika. Siis mitä musiikin lajia äskeinen näyte edusti? Hyvät herrat, vaihtoehdot ovat dingo, tango, jazz, joku muu, mikä. Ja muistattehan vielä, että oikeasta vastauksesta te voitte päästä mukaan 3. maailmansotaan. Mikä on Iskyttyrin vastaus? Meillä on täällä kopissa nyt sokko irti. Vastaus olisi Kanada. Ja nyt hyvät katsojat on teidän vuoronne. Siis laittakaa oikea vastaus postikorttiin ja kortti tuttuun osoitteeseen, joka näkyy ruudussa. Kaikkien oikein vastanneiden keskemme arvomme aitoja. JP, ole hyvä. Kummeli CD-levyjä. Me tapaamme jälleen 2 viikon kuluttua. Hyvää yötä. Maila. Yo guys, that was fun. That was really fun. That was interesting. Like, who does that? You know, he just speaks something and his movements, his eyes, his lips, the way he sings, everything just screams fun. Like, you just want to burst out into laughter. This is so good.
I don't know what you think about it, but let me know your comments. Just drop the comments in the comment section and just recommend more of this kind of videos for me. You guys, thank you so much. I love you, and I'll see you on my next video. Bye.